Här är Palli bort ett namn, men det blir förstås mästerskola. Har man anmält sig hos mästerskolan? Då har man... Käsi ylös sinne niin nopeasti. Ei räkkä niitä hennänä. Nyt tukka. No, sun pitää äkki, noin kaikki. Vihreä voi vielä, mielellä. Vihreä voi. Ja päästä muusma pizza vittu vaan, mitä hän tekee. Ei vitsi. Alla laari mun mielellä. Lenni tekee, Ville tekee.